Tervetuloa Inrecon kanssa kiertotalouskupposille. Ja heti alkuun kuulijoille sinne linjoille sellainen viesti, että chatti käy kuumana. Sinne pyritään vastaamaan reaaliajassa, mutta jos ei sun kysymykseen heti vastata, niin ollos huoleton, perästä kuuluu. Eli laittakaa vaan kipakoita kysymyksiä linjoille. Mun nimi on Kristiina Uimonen, tulen itse Inrecolta. Ja tänään mä sain kahvikaveriksi Timo Huhtamäen juttelemaan mun kanssa, miten kiertotaloudesta voitaisiin tehdä valtatalous. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos paljon kutsusta ja siis hienoa, että yritykset järjestää tämän alan tilaisuuksia ja keskusteluja, koska ei tästä ihan riittävästi mun mielestä puhuta. No ei puhuta riittävästi ja tilaa aiheelle kentässä on. Mä alustan vielä sen verran, että susta on Timo tosi moneksi. Sä oot tehnyt vaikuttavaa työtä kiertotalouden parissa, niin yritysmaailmassa, liiketoimintamallien matkassa, kun sitten sitä sun intohimoa sanottaa tätä kiertotaloutta tosi ihmisläheisesti. Sä oot tällä hetkellä Emmy Clothing Companyn toimitusjohtaja ja eikä vähempää kuin EU:n ilmastolähettiläs matkalla kohti isoja areenoja. Ja haluat tehdä tätä kiertotaloutta kuulluksi ja ymmärretyksi. Haluaisit heti kärkeen kertoa tästä EU-ilmastolähettilään roolista. Mikä se on ja mitkä sen tavoitteet on? Joo, kiitos ja tosi paljon kiitos siis tsempistä. Kiva ollut suhunkin tutustua matkan varrella. Ollaan ollut hyviä keskusteluja. Kyllä niin kuin taustalla on se, että EUhan tähtää vuonna 2050 ja haluaa olla ensimmäinen ilmastoneutraali manner maailmassa. Ja tässä on ollut semmoinen haaste ehkä tässä ilmastotyössä, että aika paljon ollut kaikkia hankkeita ja projekteja ympäri Eurooppaa, mutta kiertotalous ja vihreä siirtymä ei ole ihan kunnolla tullut sinne talouspolitiikan ytimeen. Ja tämä on niin kuin iso asia Green Dealissä. Ja Green Dealhän on tämmöinen ohjelma, missä yritetään saada investoinnit ja talous kaikki samaan suuntaan. Ja Green Dealin lähettiläs mä käytännössä olen, eli Euroopan Climate Pactin lähettiläs. Ja vihreän siirtymän kiertotalouden edellä tavallaan niin kuin kärjellä mennään. Meillä on myöskin semmoinen iso asia siinä taustalla, että meillä on aika vähän ollut vuosien varrella ilmastolähettiläitä, millä on vahva yritystausta ja kiertotalous ja vihreä siirtymä tapahtuu nimenomaan yrityksissä. Aivan niin kuin Inreco on siitä niin kuin elävä esimerkki, että tuotteiden elinkaaret pitenee nimenomaan sen ansiosta, että yritystoimintana sitä pyöritetään ja näin saadaan valtavirtaistettua. Tämän tyyppisiä asioita mä ilmastolähettiläänä teen ja sen takia mut on siihen kuulemma valittu. Ja se on ihan mahtavaa työtä, miten se näyttäytyy ainakin sun somealustoilla seuraajille. Eli nyt kuulija, jos et ole vielä Timon seuraaja sosiaalisen median puolella, niin otappa haltuun vahvasti. No miten sä näet kiertotalouden nykytilan Suomessa? Onko se markkinaosuudeltaan minkälainen tänä päivänä? Onko siinä jotain sellaisia selkeitä trendejä näkyvissä? Nyt me päästään asiaan. Tämä on mielenkiintoinen keskustelu, koska maailmassahan niistä kaikista käyttöön otetuista materiaaleista niin alle 10% pysyy kierrossa. Loppu menee jollain tavalla hukkaan polttoon tai kaatopaikoille. Korkeimmat jätevuoret näkyy siis avaruuteen asti vaikkapa Chilestä. Ja nyt ajatellaan nyt kiertotalousastetta, että mikä määrä materiaalista kiertää. Suomessa taso on noin 5%. EUn keskiarvo on 13%. Eli me ollaan itse asiassa Euroopan vihoviimeinen kiertotalousmaa, jos me ihan rehellisiä ollaan ja puhtaasti katsotaan syvälle silmiin näitä lukuja. Mutta sitten kun me ajatellaan sitä, että mikä siinä on taustalla, niin meillä on aika paljon talouden kokoon nähden rakentamista. Ja sitten meillä on hyvin tämmöisiä materiaali-intensiivisiä teollisuuden aloja, niin kuin esimerkiksi vientiteollisuutta, konepajateollisuus siellä ihan etunenässä. Eli kaikkea ei selitä se, etteikö me oltaisi kauhean kiertotalouskelpoisia, vaan meillä on myöskin tämä elinkeinorakenne sitten osin taustalla. Mutta kyllähän tämä muutos niin kuin aloittamista vaille valmis monessa mielessä vielä on, että tilaa olisi kiihdyttää. Mikä on sun mielestä nyt nostona niin sellainen ihan ensiliike? Mitä yritysten tulisi tehdä? Joo, tämä on erittäin hyvä kysymys sen takia, että se ajattelumallihan on usein siellä kaikista tärkein taustalla. Sanotaan, että me ollaan tämmöisessä habit changing businessessä. Jos mä ajattelen sitä, että mitä kuluttajamarkkinoilla tai investoinneissa tapahtuu, niin kysymys on kumminkin aika paljon uskomuksista, että millaista maailmaa halutaan rakentaa. Ja kyllä se niin kuin mikä tahansa yritys pystyy halutessaan kääntämään toimintansa kiertotalousperiaatteisiin, vaihtamaan yksittäisten tuotteiden myynnin tuotepalveluna konseptiksi, tekemään erilaisia kestättämiseen liittyviä päätöksiä, että tuotteen elinkaari jatkuu, korjattavuus helpottuu. Eli mä en ole ainakaan vielä törmännyt yhteenkään yritykseen, joka ei kykenisi tämmöistä tekemään.
Ehkä jos sä sitten myyt vessapaperia, niin se voi olla vähän hankalampi, mutta kyllä sielläkin löytyy sitten jotain keinoja tämän edistämiseen. Että mä nyt se on ajatusmallikysymys. Kyllä. No hei, tähän liittyen sitten, niin jos ajatellaan tätä meidän nykylineaaritaloutta, niin miten me saataisiin kiertotalous valtataloudeksi? Onko se sun mielestä mahdollista? Ja jos, niin miksi se olisi nyt sitten äärimmäisen tärkeää? Mehän on joissain kategorioissa saatu. Pullon palautuksessa on saatu. Meillä on kaksi niin kuin tavallaan komponenttia, kun me tarkastellaan sitä talousnäkökulmaa. Toinen on markkinan rakenne ja toinen markkinan käyttäytyminen. Ja markkinan rakenteessa on usein sellaisia asioita kuin se juridinen kehikko, että se toiminta kannattaa, kierrätetty materiaali kannattaa ottaa uudelleen käyttöön siellä. Sitten siellä on infrastruktuuria, pullonpalautusautomaatti on varmaan meille molemmille tuttu. Sitten siellä on panttijärjestelmiä, mihin teollisuus on taas päättänyt investoida. Eli on yhdessä muodostanut tämän markkinan rakenteen ja poliitikot on päättänyt, että tämä kannattaa tehdä. Sitten on kuluttajakäyttäytyminen. Onko sulki sellainen koppa kotona, mihin sä laitat pullot tai joku pussi? Sitten sä viet ne kauppaan ja tienaat niistä muutaman euron. Eli tavallaan meillä on ikään kuin kulttuurikin tukea. Sitten me on opittu tekemään sitä. Ja silloin kun markkinan rakenne ja käyttäytyminen molemmat on samassa linjassa, niin sitten saadaan korkeita tuloksia. Pullon palautuksessa on siis 95% kierrätysaste. Me johdetaan maailmaa siinä. Kyllä, ja jos ajatellaan sitä pullon palautusta, niin se täkyhän on hyvin pieni. Loppuviimein se pantin määrä. Okei, mä tiedän, mun 2 teini-ikäistä poikaa, heille se on merkittävä, he keräileekin pulloja satunnaisesti, mutta sen insentiivin, kun ajatellaan, että se olisi niin kuin, että siitä hyötyy taloudellisesti joku, niin tuossa se konkretisoituu siihen, että eipä se ihan massiivinen kuitenkaan ole se insentiivi siinä. Toinen hyvä esimerkki mun mielestä siis ei nyt tue suoranaisesti kiertotaloutta, mutta nämä isojen markettien ostoskärryt, kun siellä on se pantti, niin ne palautetaan kiltisti paikalle. Kyllä. Ihan mahtavaa. Miksi se on tärkeää, että me nyt päästään siihen saataisiin sitä kiertotaloutta valtataloudeksi? No siinä on monta tekijää. Yksi on tietenkin se, että tässä perinteisessä materiaalitaloudessa, kun asiat automatisoituu, niin aika moni ihminen jää ilman työmarkkinoita. Sitten vielä tekoäly tulee tähän päälle, niin se vie vielä toista päästä työpaikkoja. Eli kyllä niin kuin kysymys on myös siitä, että kiertotalous avaa oven itse asiassa työmarkkinoille monille ihmisille. Se on omavaraisuudelle tärkeä. Meidän kauppatasiahan oikastuu, kun meillä valmiit tavarat kiertää täällä tai sitten materiaalit kiertää Suomessa eikä tarvitse niitä tilata tuolta jostain EU-alueen ulkopuolelta. Sitten on selkeitä asioita, esimerkiksi se, että jos ajatellaan vaikka tämmöisen matkapuhelimen elinkaaren jatkamista, niin se muutama euro, mikä on se tuotantokustannus, ja sitten se brändiarvo, mikä on valtaosa sen kuluttajatuotteen hinnasta, niin nehän jää usein sinne valmistajille ulkomaille. Mutta sitten kun se tuotteen elinkaari jatkuu tai sitä kestetetään, korjataan, lainataan, mitä ikinä sille tapahtuu sen jälkeen, niin arvonluonti jää lähestulkoon kokonaan tänne Suomen talouteen. Tämä lisää meidän omavaraisuusastetta. Ja sitä, jos jotain me tarvitaan. Sitä me tarvitaan ja meidän yritystoiminta tietenkin myöskin kukoistaa silloin. Sitten on ehkä myöskin verotuloja, millä rahoittaa hyvinvointivaltio ja puolustus. Et mä näen, että on semmoinen muutos, missä kaikki voittaa ja siksi tarvitaan tämmöisiä bisneksiä niin kuin teilläkin, jotka tekee siitä totta. Kyllä. No mitä nyt sitten, kun siellä on varmasti paljon kuulijoita ja he miettii, että mitä he vois omassa arjessaan tehdä ja on niin kuin, tämä on hyvä juttu monen mielestä. Kellään ei käy ehkä kieltäminen, etteikö tämä kiertotalous olisi nyt hyvä asia. Mutta miten me saataisiin lempeästi ravisteltua vähän niitä asenteita, että siihen kannattaa lähteä? Niin kyllä me ajatusmallit on lähtenyt aika lineaarisesti liikkeelle. Meillä on aika paljon kaikennäköisiä stigmoja. Esimerkiksi sun kanssa on joskus puhuttu lakanoista. Muistan sen. Ihmisethän ei osta niitä käytettynä, koska mielikuvitus lentää, mitä niissä on tapahtunut, mutta sitten hotelliin mennään kuitenkin, ja niissäkin lakanoissa on tapahtunut kaikki. Hyvin ristiriitainen ajatus itse asiassa, kun oikein loogisesti miettii. Meillä on paljon tämmöisiä ajatusmalleihin liittyviä haasteita, ja sitten me ei ole kyllä kaikessa onnistuttu tekemään tätä ihan yhtä helpoksi, kun me on onnistuttu pulloissa. Että se kulttuurimuutos edellyttää, että ihminen ei joudu tekemään niin kuin jotain projektia sen eteen, että mä pystyn osallistumaan tähän kiertotalouden kiihdyttämiseen. Ja kyllä mä näkisin, että sen helppouden kautta tämä joka tapauksessa ottaa sitten askelia. Helppous taitaa olla tämän päivän sana kaikessa, kaikessa tekemisessä kiireisessä maailmassa. No hei, näetkö sitten, että nyt jos niin kuin ajatellaan muutosta, että lineaarinen talous korvaantuu kiertotaloudella, niin voiko se tapahtua meidän yhteiskunnassa ja nykymarkkinataloudessa ihan näin? Vaatiiko se jotain taikatemppuja? Voidaanko me niin kuin helposti kuvitella, että se istuu tähän olemassa olevaan malliin se kiertotalous
lineaarisen korvaajaksi? No ei se ihan täysin olemassa olevaan malliin mun mielestä istu. Kyllä siellä on verotuksellisia kiiloja. Ajatellaan vaikkapa second hand markkinoita, niin meillä on efektiivisesti yli 50% veroja, jossa ostat jostain kaupasta käytetyn tuotteet. Sen uuden tavaran alvii vaikkapa tuollaisessa vaatteessa 24 ja sitten on marginaalivero vielä päälle, kun sitä myydään samaa tuotetta käytettynä, vaikka se hinta on laskenut ja sitten siinä on vielä työn veroa, koska siihen on tarvinnut laittaa työaikaa tietenkin sen tuotteen laittamiseen, sitten myyntikuntoon ja tarkistamisiin ja muihin. Eli meillä on vähän tämmöisiä verokiiloja olemassa ja sitten toisaalta kyllä se vähän niinkin myöskin on, että investointeja tälle alalle niin ei ole vielä tullut niin paljon, että me saataisiin kaikissa tuoteryhmissä samanlainen kehitys aikaan kuin mikä pullonpalautuksessa on saatu. Eli kyllä me tarvitaan sekä investointeja että tätä kuuluisaa markkinatalouden ikään kuin juridista kehikkoa pitää saada tukemaan tätä niin, että kiertotalous lähtee aina niin kuin samalta viivalta kuin lineaaritalous. Ja silloin kun nämä toteutuu, niin sitä me rupeaa niin kuin yksityistä rahaa ohjautumaan näihin investointeihin ja mä uskon, että se kiihtyy se muutos. Kuluttajana haluaa tätä, että loppuasiakkaat haluaa kaikkia, että keltä vaan tuo kadulla menee kysyyn, niin kiertotaloutta kiitos. Se on just näin ja mä muistan, että sä oot tästä jossain vaiheessa sanonutkin, miten nimenomaan tämä hyötypuoli kiertotaloudessa ja eurot ei kulminoidu suoraan valtiontalouden näkyville ja vertailukelpoiseen asteikkoon, eli bruttokansantuotteesta kun puhutaan. Niin tiedätkö sä, että onko niinku mitään tapahtumassa tällä saralla? Onko uudistuksia näköpiirissä? Onko siihen herätty? No viime viikko sitten juttelin ilmastokomissaarin kanssa tästä samasta ja ihan julkisessa tilaisuudessa oltiin samassa paneelissa ja kysyin sitten, mitä hän on tästä mieltä. Ja hän on siis entinen Hollannin valtiovarainministeri ja ulkoministeri. Ja hän sanoi, että tämä on niin kuin ihan selkeä ongelma. Wopke Hoekstra oli sitä mieltä, että tälle asialle pitäisi tehdä jotain, tilastointia pitäisi uudistaa, tuoda rinnakkaisia mittareita. Me puhuttiin muun muassa siitä, että esimerkiksi käytön tavaran kauppaan, niin Suomessa yli 900 miljoonaa euroa jää puhtaasti varjoihin. Se on 0,3% meidän koko bruttokansantuotteesta. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että mitä enemmän meidän kulutusmalli menee niin kuin second hand first ja tuotteet kestää pidempään, niin sitä enemmän meidän bruttokansantuote laskee. Ja tämähän on tietyllä tavalla aika järjetön ajatus, että meillä menee niin kuin talouden mittareilla vaan huonommin, kun tavara kestää ja niitä osataan ostaa ja myydä käytettynä. Me törmätään tämän tyyppiseen maailmaan kääntyessä kiertotalouteen. Mutta se ehkä heijastelee just sitä niin kuin konservatiivista ajatustapaa siitä, että se lineaarinen on ainut ja oikea, että näitä ei ole edes herätty miettimään välttämättä näitä asioita. Sanoit se 0,3% vaikutus. Se on aika valtava. Se on valtava. Itse asiassa Inderesin pääekonomisti Marianne Palmu laski tämän, kun me keskusteltiin tässä viimeksi, että se on ihan valtava suuri summa. Kyllä. No hei, sitten jos ajatellaan tätä kokonaisuutta, niin miten sä niin kuin avaisit keskustelun yrityskentässä sellaisen toimijan kanssa, mikä ei ole vielä hirveästi koskettanut kiertotalouspuolelle? Et miten me niin kuin saataisiin tästä kiertotaloudesta kannattavaa liiketoimintaa? Monesti kannattaa katsoa niin kuin pitkiä kaaria, sitä miltä maailma näyttää vähän pidemmällä aikavälillä. Jos me katsotaan vaan huomista, niin todennäköisesti siinä ei business casea näy, mutta kun me katsotaan miltä maailma näyttää 10 vuoden päästä. Hyvä esimerkki on vähittäiskauppa, mikä taistelee paljon sen kanssa, että volyymeja pitäisi saada tavallaan laskettua, myydä laadukkaampia tuotteita ja sama tuote pitäisi pystyä moneen kertaan myymään kannattavasti. Ja he on ymmärtänyt sen, että vaikkapa Z-sukupolven kuluttajista, siis 97-2012 syntyneistä, niin 64% aloittaa ostopolkunsa second hand tuotteista. Eli meillä kohtaa niin kuin 5-10 vuoden päästä valtavan iso ostovoima nämä käytön tavaran markkinat. Ja he on päättänyt lähteä investoimaan sen takia näihin asioihin. Ja kyllä mä niin kuin sanoisin kaikille, jotka kiertotaloutta miettii, että meillä on tietyt tämmöiset niin sanotut sekulaarit trendit, jotka niin kuin väistämättä tulee. Yksi niistä on materiaalin puute maailmassa, toinen on väistämättä logistiikkakustannusten hinnan nousu. Ja kyllä mä näen sitten nämä uudet ikäluokat, mitä meillä on, niin heidän kulutustottumuksensa on toisenlaiset kuin aikaisemmilla sukupolvilla, niin tuskinpa nämä hirveästi tästä muuttuu. No se on ihan totta ja sitten mun on pakko jatkaa tuohon niin kuin tältä puolelta pöytää, että meidän alalla, kun puhutaan puhtaasti IT-laitteista, missä käytetään ihan järjetön määrä jalometalleja, niin kun ne on syntynyt miljardeja vuosia sitten, sitten niitä lopputuotteena käytetään vain pari vuotta, niin ei tämä voi jatkua näin. Niin se on. Se on niin kuin jotenkin ihan silmitöntä ajatella, että sinne se sun kultakimpale kaivos meni nyt pöytälaatikkoon ja jätit sen sinne odottamaan parempaa huomista, eli pölyyntymään ja unohdat sen sinne pohjalle.
Ja tietää vielä sitten senkin faktan, että kun vaikka EU-alueella 2 vuotta on keskimääräinen elinikä matkapuhelimella tai käyttöikä matkapuhelimella, jos se olisi 3 vuotta, niin laskisi mitä 30% noin suurin piirtein toimialan päästöt, niin aika pienellä kestättämisvaivalla ja tähän liittyvillä palveluilla niin me saadaan ihan valtavia muutoksia aikaan tässä ilmastonmuutoksen vastaisessa työssä, että niin kuin pieni muutos, iso vaikutus. Mites me noita loppukäyttäjiä ravisteltaisiin tuolla informaatiolla? Mä olin markkinointijohtajana 9 vuotta ennen kuin saisit näitä johtovastuita, PNL-vastuita, niin kuin sanotaan. Niin siellähän tapojen muuttamista aina puhutaan, että mulla on hyvä pomo on, ja he sanoo, että sä oot niin kuin habit changing bisneksessä. Että muista, että ei mikään markkinointiosasto on tapojen muuttamisosasto. Ja sä oli siinä todella oikeassa, koska kaikilla markkinoilla menee tällainen niin kellokäyrämaisesti tämä porukka, että siinä on ne varhaiset omaksujat ja sitten on siellä toisessa päässä tietty pieni porukka, jotka ei sitten oikein kirveelläkään muuta mitään. Ja sitten siinä välissä on suuri enemmistö. Näissä kaikissa markkinoissa tavallaan tämä suuri enemmistö, sen mukaan saaminen on se haaste. Ja sitten mun mielestä kannattaa katsoa, millä vivuilla me on saatu käännettyä näitä niin kuin muissa tuoteryhmissä, vaikkapa kasvispohjaisissa elintarvikkeissa, niin se on luonteeltaan kuitenkin kulttuurimuutos ja se on vaatinut aina sen markkinan rakenteen ja markkinan käyttäytymisen. Ja ne ensimmäiset 10% ihmisistä saadaan mukaan vähän silleen kuin sormiin napsauttamalla, että tämmöiset niin altruistiset kuluttajat, jotka kokeilukiinnostus on niin kuin laajaa ja halutaan aina lähteä kaikkea uutta testaamaan, niin semmoista on helppo, mutta tämä iso enemmistö vaatii, että me kosketaan niihin molempiin. Kyllä ja jotenkin se heijastuu tietenkin, siellä on niin kuin varmasti oma jakauma vielä siitä isosta enemmistöstä sitten, ketkä alkaa pala palalta miettimään sitä ympäristöä, miettimään ekosysteemejä, vaikutusta kaiken kaikkiaan. Ja siellä tulee aina olemaan porukka, ketkä miettii sitä taloudellista puolta. Et mun mielestä niin olisi tärkeää myös tunnistaa nämä eri tarkoitusperät, että mikä sai sen ensimmäisen liikkeen kääntymään ja miksi se on sulla näin, miksi se on sulla näin. Se on aivan ehdottomasti näin ja tapasin Särän kuluttajatutkimusekspertin kanssa, niin hän sanoi, että ne vivut voi olla hyvin yllättäviäkin, millä enemmistöä saadaan liikkeelle. Se viittasi tuohon taloudelliseen vipuun, se oli erittäin relevantti ja sitten on myöskin tällaisia asioita, joku voi vaikkapa arvostaa sitä entistä kauniimpia tuotteita, entistä modulaarisempia tuotteita, mitä voi yhdistellä johonkin muuhun, että se voi olla yllättävän pieneltäkin tuntuva asia, mikä saa aikaa muutosta. Kyllä. No hei, sit sun rooli tässä Emmi Clothing Companyn toimitusjohtajana, niin pureudutaan siihen sen verran, että sä oot siellä saanut niin kuin hyvää tulosta aikaiseksi, upeata näkyvyyttä aikaiseksi. Kohta teidän vaatteita voi hankkia Sokos tavarataloista, vai onko jo, en tiedä miten tämä meni. Mutta miten niin kuin alan toimijat täällä kiertotaloudessa niin voisi enemmän yhdistää vielä voimia ja saada sitä vaikuttavuutta yhdessä aikaiseksi? Niin tämä on erittäin ekosysteeminen ala tämä kiertotalous. Kukaan ei pärjää siinä yksin. Tavara hyppää toimialalta toiselle ja asiakkaat sitten on monen toimialan asiakkaita. Ja tämä S-ryhmäyhteistyö on hyvä esimerkki siitä, että me aikanaan vuosi sitten aloitettiin Sokos Tampereella yhteistyö ja ajateltiin, että käytettyjä vaatteet tulee koottaa lajiteltuna sinne, että siitä tulee niin kuin tosiasiallinen vaihtoehto uuden ostamiselle, että asiakas voi itse päättää, että ostat muuta vai käytettyä ja nyt ollaan laajentamassa sitten tuon Sokos Helsinkiin, eli ihan ykköspaikalle ja ajatus siinä on se, että tässä täytyy tulla tosiasiallinen vaihtoehto uuden ostamiselle ja silloin niin kun ekosysteemissä ymmärretään se, että voidaan niin kuin yhdessä tehdä jotakin, niin voidaan myös sellaisia yllättäviä asioita kohdata. Ja tässä me huomataan kyllä se, että kyllä me esimerkiksi saadaan nuoria kuluttajia valtavan paljon enemmän kiinni silloin, kun meillä on tämmöistä second hand tarjoamaa tuolla. Mä olen monesti ajatellut myös sitä, että jos jollain muita tuotteita myyvällä yhtiöllä, joka tekee kestävää laadukasta tuotetta, niin heidän asiakkailla on vaikkapa vaatteita. Miksi me emme toimisi niin, että heidän asiakkaat voisivat antaa vaatteet meille myytäväksi. Sitten kun niistä tienataan, niin se raha annettaisiin niin sinne toisia tuotteita myyvälle asiakkaalle. Kuvitteellisesti nyt vaikkapa Inrekon asiakkaat vois toimia näin, että antaisi vaatteet meille myynti ja sitten se raha teille käyttöön voisi ostaa sieltä käytetyn puhelimen. Siis tällä ajatuksella. Joo, ja mä uskon, että me tästä saadaankin jotain aikaiseksi taustalla. Joo, ja toi on ihan totta. Ja tämä on niin kuin itselle ollut kanssa sen puolesta silmiä avaavaa, että sinne lineaaritalouteen usein mahtuu se kilpailuasetelma tosi näkyvästikin. Mutta jotenkin tässä kiertotalouden puolella niin
tehdäänkin aika herkästi jopa sen ihan suoran kilpailijan kanssa yhteistyötä taustalla. Että halutaan vähän ehkä sitä nostetta ja ääntä kuuluviin sen puolesta. Enkä nyt viittaa ollenkaan pelkästään myöskään sellaiseen tarpeeseen, että kyllähän tältä saralta ainakin, jos itse silmin katsoo, niin puuttuu tiettyä säännönmukaisuutta. Ollaan ehkä vähän sellaisessa villissä lännessä, jos avataan silmiä isommin maailmalle, että miten käytetty IT liikkuu. Että kyllä se jotain ryhtiliikettä ja regulaatioa sinne ehkä tarttisi, että jos sitä saataisiin sitten porukassa aikaan. No hei, meillä alkaa aika juosta pikkuhiljaa vähin, mutta sulla on niin hyviä ajatuksia, lakanavertauksia ja muuta, niin olisiko sulle nyt jotain sellaista superhaastetta meidän kaikille kuulijoille tuonne linjalle, että mitä me yhdessä voitaisiin tehdä entistä paremmin? No kyllä mä ajattelen, että se suuri haaste tässä, varsinkin kun puhutaan nyt suomalaisista kuulijoista, niin kyllä se on se, että jokainen käännös kohti kiertotaloutta, niin se lisää meille omavaraisuusastetta, se lisää arvonluontia täällä kotimarkkinassa, se kaikki tulee takaisin meille, se tulee jollekin meistä palkkana, jollekin meistä voittona, jollekin meistä veroina takaisin, eli täysmääräisesti ja tarkoittaa sitä, että jos me uskotaan siihen maailmaan, että pitkässä juoksussa meillä on vain yksi ainoa talous, jonka nimi on jonkunlainen kiertotalous, niin miksi me ei oltaisi tavallaan ensimmäisenä sinne liikkeellä, koska Suomi on tämmöinen niin kuin tavaratalouden saari, me ollaan maailman kauin sijainti kaikista maailman tehtaista, niin meidänhän pitäisi kaiken järjen mukaan olla suhteellisesti suurin hyötyjä kaikista kiertotalouskehityksestä. Ja tämä on mun mielestä sellainen, mikä on kaikkien firmojen ja kuluttajien etu. Ja mun mielestä se kannattaisi pitää aina mielessä, kun tästä kiertotaloudesta puhutaan, että ne talkoot kannattaa tehdä. No ehdottomasti. Ja nyt kun sä sanoit, että kaukana kaikista tehtaista, niin tuo logistiikka-ajatushan siellä jo nostaa heti sitten päätään mulla, että niin kuin todettu, logistiikkakustannukset ei tästä tule laskemaan, ellei maailman ihmettä tapahdu, niin kyllähän tuossa on jo iso voitto monelle, ettei sitä tavaraa tarvitse tuoda maailman ääriin, niin. Vaan se on jo paikallisesti täällä. Joku siinä vitsailee, että me on eletty jo pitkään kiertotaloudessa, mutta se tarkoittaa sitä, että tavara on kiertänyt maapallon ympäri, niin kuin se on mennyt kuluttajalle. Siinä mielessä hän oli ihan oikeassa. Toi on ihan totta. Hei, mä kiitän kovasti sua ajasta meidän kanssa tässä ja toivotan oikein hullua kiertotalouden kevättä sinulle. Kiitos paljon kutsusta. Kiitoksia.